Somaliassa, Itä-Afrikassa, kuivuus on tuhonnut sadon toisensa jälkeen. Pelastakaa lasten klinikalla äidit jonottavat saadakseen apua nälkäisille lapsilleen. 5 kuukauden ikäinen Hassan on vaikeasti aliravittu. Hän tarvitsee kiireesti hoitoa selviytyäkseen. Teemme kaikkemme auttaaksemme Hassania ja muita lapsia, mutta tarvitsemme sinun apuasi. Tekstaa sana lapselle numeroon 16499 ja lahjoita 10 euroa. Avullasi lapsi saa hoitoa ja ruokaa.